Arvoisa puhemies! Pääministeri Marin, te olette puhunut tänään Messukeskuksessa, Euroopan suurimmassa kasvuyritystapahtumassa, 10 000 osallistujia kymmenistä maista. Sitaatti. On tärkeää, että meillä on parlamentaarinen yhteisymmärrys tavoitteesta, jotta yritykset voivat luottaa siihen, että se ei muutu, kun hallitukset vaihtuvat. Sitaatti päättyy. Olisikin tärkeää, että voisivat luottaa jo ennen kuin hallitus vaihtuu. Kyse on siis tutkimuksen ja tuotekehityksen panosten käyttämisestä pitkäjänteisen kasvuun, josta todellakin on ollut parlamentaarinen sopu SDP:n Matias Mäkysen johdolla, joka sisälsi tärkeänä osana tutkimuksen ja tuotekehityksen verokannustimen. Arvoisa puhemies, meillä oli hallitus, joka lupasi sen toteuttaa. Tänään meillä on lässähdys, jossa T&K jäi panttivangiksi vasemmiston pakkomielteelle säätää maastapoistumisvero. Arvoisa pääministeri, miten te selitätte tämän lässähdyksen T&K-investointia Suomeen suunnittelevalle yritykselle, siis sijaiskärsijälle? Ja arvoisa puhemies, aivan oikein olin tänään startup-tapahtuma Slassissa, erittäin hyvä tapahtumatilaisuus, joka kerää niin startup-yrittäjät kuin investorit yhteen. Me tarvitsemme tämänkaltaisia tapahtumia, missä luodaan tulevaisuuden menestystarinoita. Oli erittäin hienoa nähdä niin valtava osallistujamäärä tuolla Messukeskuksessa ja kaikissa niissä tapahtumissa tällä viikolla. On hienoa, että meillä on tällaisia toimijoita, jotka näitä tapahtumia järjestävät. Mitä tulee tähän TKI-tavoitteeseen, itse pidän kyllä hyvin tärkeänä sitä, että meillä on parlamentaarinen näkemys ja sopimus siitä, että me kasvatamme TKI-menot 4% bruttokansantuotteesta vuoteen 2030. Tämä tarvitsee monenlaisia elementtejä. Yhtenä osana myös julkista rahoitusta ja eduskunta para-aikaa käsitteleekin tätä rahoituksen kokonaisuutta. Tärkein osa tästä on näitä tukia, mitä annetaan eri toimijoille, ja tämä on eduskunnan käsittelyssä. Yhtenä elementtinä tässä on ollut tämä TKI-verovähennys ja hallituksen tämän viimeisimpien lakiesitysten osalta ei ollut edellytyksiä tätä valitettavasti tuoda. Itse olisin kyllä ollut siihen valmis, mutta kun osa näistä muista veroelementeistä, jotka olisivat vahvistaneet tuota veropohjaa, eivät edenneet, niin sitten meillä oli myös näkemyksiä, joka halusi sitten tämän veroelementin sieltä myös osaltansa poistaa. Sinänsä hyvin valitettavaa, mutta se ei tarkoita, etteikö tulevaisuudessa myös tätä elementtiä voida edistää. Minuutin aika.